Vähän liikaa, vähän kuin viime viikolla. Valmistautuu Jasmin Kallio, Ola ja Portilla Hilda Aukonen. Kato, sulla oli vielä eilen tämmöinen vappula. Mulla ei ole vielä yleensä jotain. Mä oon sanonut nenä. Nenä on vähän lähtenyt. Ei kato, kun mä olin sellainen duuni vaan lauantaina vika duunipäivä, niin huutokaupassa kirjoitin. Näin siitä jotain. Niin siitä se on mennyt. Oi. Niin pitkä. Se pitää olla. Tää on vähän ollut. Sinne vaan. Se on 7. 6. Vuoden jäljessä. Hormonit parhaimmillaan. Tää on hormonit parhaimmillaan perkele, eikö se ole hyvännyt paljon? Henkeä ahisti. Hän oli niinku aikoinen sopi kaupassa, mutta sinä ihan kosin tukuttaa niin paljon. Joku näyttää, että ei oo, mutta jumalauta, ei soita. Niitä mä en oo kokeillut, mutta voisin kuvitella. Jännikäs puolijakko toiseen vaiheeseen. Niin, mitäs se? Eikö nyt näin? Mä just juttelin se, että keneltä se on suosittua jäädä Joo. Joo, mä saan nyt kohdalla. myöhemmin päivä. Joo, me kierretään kierrästä. Okei, no olisiko se... Kiitos hirveästi. Joo, niin sit se on siitä. No ihan hyvä. Maalissa jääpirkki.